vasemmalla laidalla aivan yksinäisessä ylhäisyydessä Santeri Hostikka, joka on hyvä leikkaamaan kotikeskustaa. Oikealla laukaus lähtee, se on kierteinen ja ei mene paljon ohi. Hostikka nostaa takanurkalle, sinne tulee kovaa ja kuka se on? Onko se pareet saada? Kyllä on ja peli on 1-1. Mikko Kuningas saa pallon ja laittaa välittömästi Santeri Hostikan vasemmalla laidalla vauhtiin. Hänninen vastassa. Hostikka, oikealtainen pelaaja, joka on erittäin vahva näissä yksi vastaan yksitilaisessa. Matala keskitys tulee! Ja siinä on! Tällä kertaa sitten Hostikka, jolla kahteen otteluun on tehot 1+2. Ja näin Hostikka tähän tulee! Siellä on jälleen kerran aika paljon tilaa tulla eteenpäin. Tässä on Samu Suorniemi, joka ei saa estettyä tätä keskitystä. Ja Stenio pistää pallon yhteen. Yhtä maalia. Kenttä on täysin kallellaan tällä hetkellä kohti JJK-maalia. Taas tullaan. Hostikka nostaa takatolpalla ja sieltäkö tulee? Siellä on väisestä vastassa Hostikka. Otetaan jälleen kahdella miehellä. On nimittäin sellainen syöttökone, että okset pois. Hostikka ei mikään kuten. Ja nyt löytyy saamassa Hostikka. Ja kääntää sinne. Sitten tulee Simonovski. Simonovski on irti. Kääntää loistava vilmuuden torjunta. Siinä kotiyleisön toimesta nähtävänä. Sen taiteen tekemisestä toistaiseksi on huolehtinut vierailija Kemi. Nyt tulee kuitenkin hyvin lahtia hauja. Hostikka leikkaa keskelle. Vieressä menisi Stenio. Sieltä häntä loistavasti Simonovski, joka on irti tilanteessa. Ja hän kiskaisee. Ja irtopallo pomppii kemiläispuolustukselle räihälle. Kuningas yhden maalin vapaa potkussa tällä kaudella tehnyt. Se tuli Helsingin IFK-verkkoon, mutta tämä on tuntuu vain Santeri Hostikan heiniä! Ja sitten lähdetään liikkeelle. Hostikka ja kiikinä vojuu häntä vastaan. Ja Hostikka, katsotaan tätä kaksikkoa, kun mennään, sitten startataan. Ja ne vojuu värjostaa Hostikkaa näppärästi. Pyrkii pääsemään rinnalle, pyrkii pääsemään ohitse. Ja ohittaa, kun ne vojuu nousee päätyyn. Ja mitä tekee Hostikka?